Morjesta kaikille, se on Jarsse taas täällä. Tänään pelaillaan Smiteä ja pelimuotona Assault ja mukana pelissä on Sotavasara. Eli illan virallinen valvoja. Joo, mutta ei nyt läpistä enempää näitä perusalkupaskoja, vaan mennään ihan asiaan. Itse asiaan. Jos päästäis peliin. Niin. Ja tosiaan nyt tää meidän äänet ja muut tulee Steamin puhelun kautta, koska Skype on jostain syystä pois käytöstä. Joten jos äänenlaatu on paskempi kuin yleensä, niin lähettäkää postia Skypeelle, älkääkä meille. Mutta. Yleensä tästä selvitään alle minuutissa, mutta katsotaan miten me nyt selvitään tästä. Tietysti 2 minuutissa. Nyt ei peli edes meinaa näkyy. No ei niin. Ei tietenkään silloin kun pitäis. Viime peli tuli mitä? Heti kun toivois. Niin, 15 sekuntia meni viime peli varmaan. Nyt kun tarvis tulla peli, niin menee sitten 5 minuuttia. Ei vaan, mutta onhan näin nopeutunut paljon siinä jälkeen kun tää Steamiin tuli, niin... Niin. Ai. Pitäis olla. Se parantaa. Noniin. No nyt ainakin tuli. Kunhan ei oo yksi juntti ei jätä tulematta. Noniin. Ei. Bakasura saa. Sit Bakasura. Mikä tää? No joo. Sä oot Change. No joo, mä hyväksyn. Ai sä oot Fenrir vai? No mieluummin mä otan Fenririn kuin tän puputytön. Mikä tää nimessä lausutaan niinku Chang-e? Change, mä tiedäkin. ehkä. En mä tiedä oikein. Meillä on onneksi yksi tankki. Niin, löytyy Ymir ja Zeus ja tosiaan Bakasura. Mitäs vihollisilta löytyy? Mercury, Change, Artemis, Capra, ei Kukulkan. Oi paska. Ja Caprakanki. Caprakan kikkare. Olisikohan niillä... No. Ai rirollaa vai mitä? En mä pysty rirollaan kun mä vaihdoin. Ai siinä ei pysty. Ei siinä voi, sen jälkeen ei saa enää. Mietin vaan, että olisiko pitänyt ottaa Steami pois päältä, kun näkyy tulee näitä kaverin. No tosiaan ei kukaan ala selittää mitään tyhmää. Toivottavasti. Mä en tiedä. No mä en tiedä mitä meidän puhelulle käy. Niin, sitä just meinasin, että tää varmaan menee vituiksi tää puhelu siinä vaiheessa. Sä oot pelannut Fenririllä, niin mikä olisi hyvä kama? Jotun's Frat? No. Rage? Titan's Bane? Vai Shifter No sun Shield? kannattaa attack speedia ja damagea ostaa. Kuten vaikka mä ostin tän The Executioner. Deathbringer. Executor, se ei oo tässä listassa. Sulle ei oo siis sitä. Katsotaas. Aina ultikin on nyt käytössä, niin sä voit heti napata. Siis mikä tää? Siis pelkkä Executioner. Niin. Joo. No mä otan sen. Mulla jää saa kengätkin vielä. Mäkin ostin kengät ja 4 helttiä ja manaa. Ostin 2 manaa ja 4 helttiä. Noniin, tässä nää iskut on. Se on toi hyppy. No, hyppy. On tää ihme ulvonta, mikä on tää boosteja. Se antaa attack speedia, vai oliko se attack damagea ja lifestealia, mut sit se yksi se isku, se varmaan sulla on se 3. Brutality. Tää brutalize. Niin se käy niinku päälle. Kaikki käyttää ulteja jo täällä. No mä katsoinkin just, että niinku Kukulkanin ulti tulee ja... Mä en ehtinyt edes peliä saatana. Täällä on niinku jotain rähinä päällä. No meidän Ymir kuolee. Joku kuolee heti. No joo. Nyt kohta tulee valituksia. Miksi ette auttanut? Voi. Okei, tää pystyy antaa helttiä näköä. Caprakanin pystyis tappaa periaatteessa. Helposti, jos vaan pääsis hyppään sen päälle. Tai jos mä pääsisin nappaan sen tänne. Niin. Lähtikö Ymir heti pois? Ei kun vihollinen. Kukulkan lähti Kukulklaan.
Se on hyvä. Ku Klux Klan. Ku Klux Klan lähti menee. Tää on niin lyhyttää tää hyppyä. Varo, just toi on vähän kamala. No, ota 5 sekkoa. Älä. No niin. Okei, se ei ollut ihan parhaimmasta päästä. Joku on sellainen, vaikea uskoa, että tää tyyppi on 20 levyinen. No, ei nää pelit aina mene hyvin. Ei niin, että tosiaan kun pitää tämmöisellä hahmolla, niin ei oo ikinä pelannut, niin kommenttikenttään saa pistää sitten ohjeita ja neuvoja, että mitä mieltä ja mitä pitäisi tehdä. Kuolen. Nyt. Kaveri. Hatser sai siitä tapon. Sitä Hatser tai Mercury. On. Niin. Se on joku venäläinen. Okei, nyt täytyy ryssiä. Äkkiä kiirehti tonne. Ne perreen kaikki istuu tommosia hyppyjä. Joo. Paitsi toi ulvomisboosta. Mullakin on tässä hyppyiskoja ja tässä just etten tekee aika kovaa damagea yhteen kohteeseen. No, mä vaihoin ton Chang'en, mikä nyt lausutaan onkaan, jos joku osaa lausua sen paremmin, niin kertokaa ihmeessä, mutta mä vaihoin sen ton tyypin kanssa, koska se näyttää olevan huomattavasti parempi siinä kuin minä olisin ollut. No se saa hiilaa. Nyt vois tuoda periaatteessa ton Kaprakanin tänne, mutta ei kannata. No siellä on toi Artemiskin. No niin, nyt se on niin kaukana. Tältä tornin juurella. Nyt uskaltaa. Mikä toi nyt on? No tuli se ulti. Nyt niitä Ku Klux Klan tuli takas. Niinku mä en tiedä yhtään mitä pitäis tehdä. Pitäisikö vaan niinku käydä? Varo. En kuule. Hämäsis meni, että ne meni vähän ihmeen sekaisin. Se kaikki yritti jahdata mua. Niinku se hyökkäs tekasi. Kun napata toi Artemis. Ei se on niin kaukana. Ymiri. Meni huuta. Mutta se olisi Vaimiri. Joo, Ymiri lensi vähän taaksepäin. Mutta se on tuohon pyörteessä. Mitähän mun nyt pitäisi tehdä? Varoitus toi aika ikävä. Ovela. Ovelakin vielä. Onneksi mä pääsin pois tuolta sieltä. Tää peli saa näyttää nobolta. Ei se mitään. Ei se mitään. Ne kaikki kuolee meiltä. Mä oon ainoa ketä ei oo tappanut ketään. Mä saan vaan yhden. Ketään passiiviois. No. Ketään Fenriria. Se on jotain runeja. Saa kun se niinku kaikki nää Niin. Sit se saa, jos on 5 runea, niin erikoisuuksia. Mulla ei yhtään runea. Mistä niitä tulee? Tuleeko niitä vihollisia tappamaan? Kun sä lyöt vihollisiin, niin sit se... Okei. Miten pitkälle tää ulti kantaa? Ai, no mä en osaa sanoa oikein. Sillä et uskaltaaks hypätä ja sit tonne asti hakee jonkun vai? Ja sen mä kyllä välttämättä uskalla mennä sinne hakeen ketään. Koska siinä on niin paljon vihollisia. No okei. Kaikki kävi puun päälle siinä vaan. Siinä on, tappakaa se. No ei sitten. Ymir saa. No! No ei huolta, Zeus sais. Joku pompaatti mut ilmaan sit kun mä olin tappaa se. Voi persi. No ei se mitään, hyvä että joku sais. Varo. Mitä mä oikein painoin? Painoin se jotain on se kolmonen sillä et se... Niin. Et se ei hyökkää jonkun kohti kipuun, miten se... No vaan hyppäsi vaan karkuun, mutta...
Mun piti painaa 3, mä painoin vain jos 2, sen takia tuli se huuto. Nyt kun pääsis hyppäämään tonne Kukulkanin kimppuun. Niin. Se olisi hyvä. Tosin toi Kaprakankaan ei kestä ihan hirveesti. No joku vei sen sit. Ei kun sainpas. Sainpas! Oi jäi. Miten mä huomaan tota ansaa? Oi! Kukulkan juoksee. Ei Kukulkan. Älä juokse. Ymir. Helvetti. Sillä juokseeks Kukulkan pakoon vai ei? Ymir taisi selvitä. Niin selvis. Me saadaan tää toweri. Jee. Ei se vielä tarkoita tässä pelimuodossa mitään. Niin. Tää kun saadaan, no, voimme tämänkin se saada. helpottaa paljon. Saatiin. Yes, tower kill. Nyt on kaikki täällä vai? On. On. Zeus on selvästi meistä niinku, no on toi Changeekin. 14 levelisiä. Okei, sinne kuolee Ymir. Niin. Ai. Mulla ei nyt passiivia tai tälleen käytössä. Tai tää mun ulti. Niin. Sitä hämmä joka nauraa. Niin se on se joku jäänis. miesääni näytteli. Se on digitoita. Onks tuossa ollut niinku sulla vanha Strongholdeissa oli naisten ja miesten ääninäyttely oli sama. Ääni. Pienen budjetin peli. Ei sitä nyt niin pienen budjetin peli kuin on. Ääninäyttely ei ole jaksettu silloin. Mitähän sen toisella 2000-luvun alussa niin panostaa. Okei, nyt se tulee. Mä uskallan hypätä yksin tonne. Hypätään yhdessä. Tai mä nappaan niistä jonkun. Mä hyppään ja nappaan niistä jonkun. Tosin toi Kapraka huitaa, no ei se voida enää. No sain. No, ei sitten. Horssi on tää ihme. No huomasin. En saanut hengiltä ihan niitä. Sain sentään yhden. Mä luulin, että se pääsee pakoon. Kaikki niinku iskut tuntuu vaan ihan ole vähän turhia. Fyysiselleks kuoli. Ne. Juoksee, Jäänö Jussi ja juoksee. Sitten tehdään uhkarohkea hyppy Kukulkanin päälle. No siitä vaan! No meni huti. Varo. Kaikki muutkin ahneita. Niin, se lähti pakoon se Kukulkan onneksi. Oi crap, mitä nyt? No ei, se olisi ihan hyvä, vaan mä pääsin itse asiassa tonne beissiin. Ymir! Taas! Typpää meidän tankkia, sit se kuolee. Ne on näkymät... ei ne on näkymättömiä ne ansat. Se vaan saa heittää näitä tohon eteen. Mä juoksen kärjestä. Pitäkää te perään. Varo siinä on ansa tossa. No se juoksi. Se oli tarkoituksella se joo. Mä ajattelin, että ei nyt voi saatana ainoa ansa koko... Niin jo. Vielä varoitit siitä sellainen. Niin, että tossa on sit yksi juoksee sinne ja nauraa, niin sitten okei. Se taas olla tahallinen. Se taas olla tahallinen. Kuolkaa. Siinä on varo pari ansaa. No joo, Ymir juoksi siihen. Totta kai, no joo, Ymir tekee tehtyänsä. Ymir aikoo kuolla vai?
Tää on meidän kestävä. No, se pääsi pakko aika pätkä. Se sai sen. Hyppäsi ansaa. Niin, toinaan kuolla toi Ymir. Taas. Zeus käyttää ultin. Niin saa ketään kiinni. Saipas. Hyvä, hyvä. Ne kuolee kaikki. Surrender. Jee. Se oli siinä se peli. Ei, tässä vaiheessa mä sitten kiitän katsojia. Muistakaa tykätä videosta. Jos teidän mielestä oli täyttä paskaa, niin älkää tykätkö. Pistäkää kommenttia ja muistakaa tilata kanavaa.